Tänään Composite Cornerissa katsotaan yhtä meidän valmistamaa sarjatuotetta. Osa on tämän näköinen. Tämä on käsivarsirobotin päähän tuleva hiontalaitteen runko. Käytännössä iso nauhahiomakone, jossa pyörii nauha tällä kohdalla näin. Ja sisään tulee erinäköistä elektroniikkaa, suljetaan kannella myös sen vetolaitteisto. Robotti tarttuu tältä kohdalta laitetta kiinni. Se, minkä takia se on hiilikuituinen, tämä alun perin oli rakennettu alumiininen ja teräsproto. Alumiininen runko oli liian löysä, tuli värinäongelmia. Sitten teräksinen toimi kyllä sinänsä hyvin, mutta se oli sitten jo liian painava, joka paino häiritsi sitä hiontatulosta. Sitten lähdettiin miettimään, että voisiko sen tehdä hiilikuidusta ja loppu tuohon tämän näköinen. Alkuperäinen teräsrunko painoi 28 kiloa ja tämä painaa nyt 8 kiloa, eli 20 kiloa saatiin hyötyä, kun vaihdettiin materiaali hiilikuituun. Tärkeitä ominaisuuksia tässä rungossa on, tämä täytyy olla täysin vaihtokelpoinen osa. Yhdellä robotilla on 6 samanlaista päätä käytettävissä. Eli kun robotti tarttuu tähän, niin se täytyy olla tarkasti samassa paikassa, hiontakohta. Ja siitä syystä tämä osa on koneistettu sitten lopulliseen muotoonsa kokonaisena. Kun katsoo muuten vähän rakennetta, miten tämä koostuu. Runko on tehty 5 eri kappaleesta, 5 aihiosta liimaamalla aihiot kasaan. Tässä näkyy tyypillisiä liimaustapoja, eli voidaan aihioita yhdistää ihan pelkkällä liimasaumalla, jolloin liima kantaa kaiken kuorman, mutta sitten joissain kriittisissä paikoissa käytetään myös pultteja varmistuksena. Pulttien hyöty on myös se, että kokoonpanovaiheessa osa on heti liikuteltavissa kokoonpanon jälkeen. No sitten kun aihiot on kasattu, niin sen jälkeen materiaali on koneistettu tähän muotoon. Tämä on vähän epätyypillinen tapa käyttää hiilikuitua, että on tehty erittäin paksuja aihioita ja sen jälkeen koneistettu sieltä pois. Eli käytetty oikeastaan hyvin samalla tavalla kuin metallista tehtävä vastaava runko. Hiilikuitua koneistettaessa ei sinänsä kauheasti poikkea esimerkiksi alumiinin koneistuksesta. Pitää kyllä tietää mitä tekee, mutta sitten kun arvot on kohdillaan, niin esimerkiksi työstönopeudet on hyvin vastaavia kuin alumiinin kanssa. Voidaan tehdä tarkkoja toleranssireikiä tuonne noin H7-toleranssiin asti. Sitten oikeastaan tässä kappaleessa näkyy myös hyvin erinäköisiä kierre-elementtien käyttö. Hiilikuitua itsessään voidaan tehdä kierteyttää, mutta materiaali on kuitenkin sen verran pehmeitä, että sellainen kierre ei kestä kovin jatkuvaa käyttöä. Tyypillisesti sellaisia kierteitä käytetään niin, että ruuvi kierretään sinne kerran liiman kanssa paikalle ja se pysyy paikallaan. Mutta sitten jos on vähänkään enemmän käytettäviä kierteitä, niin silloin käytetään erinäköisiä metalli-inserttejä. Voi olla tämän tyyppisiä juuri tätä kappaletta varten tehtyjä koneistettuja inserttejä. Sitten on erinäköisiä umpireikään tehtäviä kierteitä, eli silloin se näyttää suurin piirtein tältä. Eli koneistetaan kappaleeseen reikä ja sen jälkeen sinne kierteytetään insertti perään. Myös sitten erilaisten niittimutterien käyttö on yhtä lailla mahdollista. Niin kuin ohutlevytuotteissa, niin myös käytetään paljon komposiittituotteissa. Eli käytännössä niitti, jossa on kierre sisällä ja sillä saadaan sitten helposti kierrereikä aikaan. Niittimuttereita käytetään tyypillisesti kierteillä M3-M8. Sitten kun mennään M8 yläpuolelle, niin silloin yleensä kuormatkin on sen verran suuria, että sitten käytetään jotain muita.